yksinkertainen homma. Niin vaimennuspaperi alle, levyn struktuuri ei tule ja paperiin. Kaksi työjuhtaa, mitkä on erinomaisia. On litotus, luonnonvaalea ja ollinen vaalea. Mutta tämä 20 minuutin krokisetti, käsien lihaksista lämpenee. Ei katsota paperia. Ihmisen vartalon puoliväli on tässä kohdassa. Leveys. Pääkorkeus on sama kuin pääleveys. Tulee nännäri eteen pohjille. Siihen lantion anatomia on erilainen. Käsivarsien pituus on yhtä pitkä. Joo, eikä ei mitään ikinä. Minimietäisyys, mikä teillä pitää olla paperissa, niin on käsivarren mitta. Ei se väärin ole. Sehän on jousi itsessään. Mutta se on luonnollinen osa prosessia, että me lähdetään ottamaan sitä pintaa haltuun, niin sillä, että me mennään sinne alueelle ja rakennetaan sinne massaa.